Olen Tapio Hakanen, DJ Orkidea, DJ, musan tuottaja, äänisuunnittelija, isä, ystävä. No, musan teko alkoi ihan ekaksi pianotunneilla, ekalla luokalla, 7-8-vuotiaana. Siitä siirryin kitaraan. Kitaratunneilla kävin ehkä 15-vuotiaaksi asti, soitin parissa bändissä. Ja sitten 14-vuotiaana teknomusiikki iski tajuntaan ja korviin. Ja sitten oikeastaan 15-vuotiaana sai ekan synan ja levarit. Ja sitten niinku kitara jäi taka-alalla aika nopeasti, hyvin pitkäksi aikaa. Synien kanssa pari vuotta tuli tehty just jollain sellaisella all-in-one sequenceri virityksellä neliraitaisella systeemillä. Ja sitten joskus 17-18-vuotiaana tutustuin Slustinklunan kundeihin, kello oli sitten access hyviin studioihin ja kunnon laitteista. Totta kai noin muunikin tosi kokeneet musantekijöitä, ja niiden kautta pääsi tekemään ehkä enemmän sieltä. Ja mitä ammattimaisella laadulla, mutta niin hyvällä laadulla ja hyvällä meiningillä ne opetti mua. Ja sitten joskus siinä 99 sain ekan ehkä sen oikein niin studion sitten pistettyä kasaan. Mä uskon, että yleisesti että tekeminen, musan tekeminen tulee muuttuu koko ajan mobiilimpaan suuntaan. Niin varmaan kaikki tässä maailmassa. Että sieltäkin ehkä itse niin kuin yrittää tarkoituksella opetellakin ja totutella siihen, että se tapahtuu läppärillä ja kuulokkeilla hotellihuoneissa tai junissa tai lentokoneissa tai milloin missäkin. Ja se ei missään nimessä ole niin kuin yhtä hyvä kuin tällainen tarkoitukseen tehty hyvä akustinen tila, missä ei ole mitään häiriöitä, mutta toisaalta se elämä on koko ajan liikkuvaisempaa, niin se, että se mahdollistaa sen musan tekemisen muuallakin. Yksi tosi iso niin kuin hyöty tässä ajassa on se, että softa on niin paljon halvempaa kuin hardis. Että jos miettii siihen aikaan ysärinä, niin oikeastaan siis hyvään studioon pääseminen, että se oli harvojen etuoikeus, koska isot mikserit maksaa ja hyvät syntikat maksaa ja kaikki oli toki niin kuin luovuus, rajalliset resurssit mahdollistaa tai antaa luovuudelle tilaa, mutta siihen aikaan sen Pro Studion hankkiminen maksoi todella todella paljon. Nykyään sä ostat Logic Proon, niin sulla on oikeastaan niin kuin tosi Pro Studio siinä yhdessä parin 100 euron softapaketissa jo. Oikeastaan eniten siinä niin kuin rauta-ajassa kaipaa sitä fyysistä käyttöliittymää. Et mä oon huomannut, että silloin kun se on olemassa, niin tulee paljon enemmän niin kuin jammaltoja, että viikattua melkein kaikkia parametreja. Koneella, kun pitää mäpätä jokaiseen nappiin joku fyysinen nappi ja näin poispäin, niin huomaa, että se tviikkaamismäärä on pienempi. Se on ehkä sellainen niin kuin konkreettisin asia, mitä kaipaa, mutta sitten taas sellainen total recall, että biisi aukeaa saman tien just sellaisen, kun se on viimeksi jäänyt. Ei tarvitse odottaa talvipakkasella, että oskillaattorit lämpenee tai niin kuin, ja näin poispäin, tai ottaa kuvia asetuksista ja yrittää löytää se niin kuin sama kombinaatio niistä, niin kaikki se, niin sitä taas sit, niin kuin ei kaipaa. Ja sitten taas tai ehkä aikakultaa muistuta, siinä näkee jotain sellaista niin kuin romanttista. Tällaisen DJ-tuottajalle niin kuin, studio niin kuin kokonaisuutena, että Pekka Kuusistolla on se viul, mikä on sen instrumentti, mutta mulle taas se koko studio, kaikki ne samplet, sample-kirjastot, softat, että se on sellainen iso kokonaisuus. Siellä ei ole mitään yhtä asiaa, mitä mä soitan tai millä mä teen sitä musaa, vaan se on sellainen kokonaisuus, mikä on tosi mielenkiintoista, että aivoille se, että miten ne aivot kaivaa sieltä jostain sample-kirjaston, jostain bass crawl -kansiosta. Nyt ei tähän voi sopia siihen, niin että se on niin kuin niiden mahdollisuuksien määrää, miten alitajunta poimii sieltä niitä juttuja, mitä lähtee tekemään, niin se on tosi mielenkiintoista, että yrittää omana instrumenttina yrittää ylläpitää ajatusta, että tämä koko studio, tämä virtuaalistudio on se mun soitin, minkä soittamista mä opettelen koko ajan.